olen Oluwatosin ja olen kotoisin Nigeriasta. Olen nigerialainen. Olen 29-vuotias. Minulla on mustat kierat huikset ja mun silmät ovat ruskeat. Kotimaassa opiskelin kirjanpitäjäksi ja myös työskentelin erilaisia paikkoja. Esimerkiksi minä työskentelin tarjoilija ja myös lapsenopettaja. Mun harrastus on virikaus. Minä tykkään virikaamisesta, kävellä ja myös levätä. Kun olen vapaa, minä kävelen ulkona ja kuuntelen iloista musiikkia. Olen rauhallinen, rehellinen, luova ja myös ystävällinen. Minä en osaa ajaa autoa tai pyörällä. Pyörällä ei ole tärkeää mun kotimaassa, mutta minä haluan opiskella ja harjoitella miten voi ajaa autoa. Ja sitten ehkä minä voi saada ajokortin. Minulla ei ole kissaa tai koira, mutta myöhemmin minä haluan koira. Ei ole vielä myöhemmin. Myös minulla on naimisessa. Minä asun Sotkamossa, koska mun miehin asun täällä. Mun vanhemmat ja sisarus asuvat Nigeriassa. Kun kesäkausi loppuu, haluan opiskella kirjanpitäjäksi lisäksi ammattikorkeakoulussa. Kiitos kun katsoo tämä video. Hei hei.